Dodi isärämpittää moro jatketaan. Paper Mari kuusneppan läpi pelota. Nikke täällä seurana ja tällä hetkellä ohjaan on herran hallussa. No niin, mikä se homman nimi? Button checkit. Valmistaudutaan tähän henkisesti sekä fyysisesti. Sitten mennä tänne näin. Well. Viime kerran aloitettiin peli ja löydettiin hammeri ja nyt jatketaan aboterralla tasan siitä kohdasta. Nyt. Eli me voidaan hajottaa niitä palikoita, mitä se kammykoopa tänne taiko. Aha, nyt tulee joku kunnon... Munapää. Niin, ja sit tää on se... Tästä tulee heti instana mieleen... Olemuksesta tuli miten nää nuoret hurjat tulee nyt? No niin, lespaa tulee sinne huuttelemaan. Niin, tätä vastaan varmaan sit eka tämmönen harjoitusmatsi. Opettaako tuo pappa meitä tappelemaan? Junior Troopa. Boss of the neighborhood. No niin, tottakai. Ja kiusaa vielä jotain 80-vuotiaiden mummojen potkia. Niin, tommonen just, niin että ihan kirjaimellisesti. Tulee pöllimään niiden kauppakasseja. You can beat him easily. Niin, ei mitään niinku, nyt ei ota mitään paskapuetta nyt vaan. Iskät vaan homman haltuun. Niin. Eikä nyt on varmaan se, että kun yritetään hypätä, jos sä tehdään niin, että kun yritetään hypätä, niin varmaan käy niin, että kuori on liian voimakas. Ei! Ei se ainakaan vielä tota niin... Kai se varmaan jossain vaiheessa neuvotaan se ätäkkiä blokki, tai nythän sä et pysty edes blokkaamaan. Ei. No kokeilepa hammeri. Nyt, vasaroidaan. Miten se oikein toimii? Mie niinku siinä Thousand Year Doorissa ihan aloin niinku painamaan sinne vasemmalle päin. Lihasmuistille lataamaan sit hammerilyöntiin. No kokeilepa nyt, että painat A:ta, kun se on tuolla takana. Voi olla, että toi... Se, että kun me ei muisteta nyt ollenkaan, että missä vaiheessa tää opetetaan tää kombattisysteemi, kun tässä on se, että sun pitää painaa tietyssä kohtaa A:ta. Niin, tässä voi etukäteen jo kuivahan. Sitä vielä on neuvottu, niin voi olla, että sitä ei niin kuin voi vaan nyt tehdä tällä hetkellä. Tää on niin vaikea tahtoa, että mennä katsomaan strategiakuvilleen. Do not ja run away. Ei mitään tärkeetä. Ei muuta kuin hammeriin vaan kehiin. Kun on vaan ei lopeta juosta pois, tuo pappa hakkaa sen kummin. Niin, nyt on kohta... Special attack. Tekee varmaan 200 makea. No ainakin fontti kasvoi niin paljon, että se yrittää tappaa meidät. Aha. Cool power. Oh shit. 2 damage. Tupla damage, holy shit. Danger. No, tankerous, tankerous. Joo, se kuoli yhdestä sen jälkeen. Ihan älyttömästi tulee expaa. Tää on hauska, että noi expat tulee lentää niin, noista vihollisista aina. Sait tähtipisteitä. Onnistuu pappaa, saamme neuvoa mennä semmosen. Saat levelin. Saatiin 20 expaa. Kunnon vitsin star point. Sitten tulee ne mieleen joku sellainen Japani idoli systeemi. Nyt ei puhuta semmoista. Vaikka perkele oli voittamassa. Mutta joo, niin varmaan joo. No, I'll be back. No, se meni hyvin. Sitten mutta jatketaan matkan. Siinä oli paikalliin jengiläiset. Yksi massi. Tulee semmoista kivistä mitään tuolta taustaa. Ei varmaan, mutta käy kokeen. Ai, sinne ei voi mennä. Ei voi mennä, se on vaan ambienssi. Joo. Ja sitten... Requesta di pace. Ja siinä on varmaan joku, että saa heltit täyttää. Älä koske. Eiku, kyllä me otettiin damage, paina vaan siitä. Onkohan tän itse siinä saa käyttää monta kertaa? No joo, saatiin joku yksi HP. No, saatiin vaan kuitenkin. Niin selittää vaan, että sit saa heltit täyteen. Ihan jees. Tuo on varmaan tommonen super... Joo, me tarvitaan parempi hammerista varten. Ei ollut mitään hauskaa. Se toimi. Mä oon vähän yllättynyt, kun se... Muistin, että olisi semmonen tutoriaalimatsi tullut niin kuin heti. Mekaan sinne alas. Siellä on jotain vielä. Mut meillä ei ole tullut vieläkään sitä, missä neuvotaan näppäimet. Et... Muistetaanko me oikeesti niin väärin, että tässä ei ole niitä... Kyllä tässä on pakko voida blokata. On, ja tehdä siis... ne tupladamakeet, mutta se opetetaan vissiin vasta joskus. Niin nää nyt näyttää tänne, koska me muistetaan, että siinäkin siinä Thousand Year Doorissa ne opettaa nää aika hidas tahtiin, mut eihän siinä ole mitään järkeä, koska sitten se menee... Lyöppä tai hyppääpä nyt on koopan päällä, niin kuin tää opetti. Joo. Eli silloin kun toi tehdään tuolla ruudun ulkopuolella, kun ennen kuin mennään matsiin, niin silloin saa tehtyä vähän damagea ennen kuin matsi alkaa. Noihin teho on varmaan parempi, jos hyppää. Kokeilepa seuraavaksi. Eiku, jaa, niillä on vissiin 2 HP:tä. Insta kuolema. 2 expaa. Me tapettiin samaa, niinku... Meillä on Goomba mukana, me tapetaan Goombia. Toi Mario veti selkeä tommosen Lloydin. That was just warming up äsken. Et ei tuntunut missään. Aha, nyt pitää lyödä vasaroa. Minnekään hän meni? Aha, en saanut lyödä.
Se oli ovella taktiikka. Näitten päälle ei kannata hypätä, koska niillä on piikki päässä. Tässä varmaan jotkut... Kaikki suomalaiset läpipelaajat varmaan löysi hyppäs päähän. Joo, niillä on näköjään 2 HP:t. Oi. Elikkä nyt tulee niinku aina 2 damagea per ton hyökkäys, niin luulis, että nyt... Että... Kohtaalle taas opettaa sitä niin, guardaamista. Vaikka noinkin kuolee 2, niin sä ratkot sitä, että jos ne aina pääsee lyömään meitä yhden kerran, mä otetaan aina 2 damagea. Ei me pärjätä kuin 5 tommosta vastaan, jolloin kuollaan. Ai sit saa HP:täkin, hyvä. Kato, onks tässä ruudun alaosassa mitään, kun sitä ei näe kunnolla. Ja ainakaan nyt näy mitään. Tuolla kai ei ollut mitään tossa. Tuolla on tommoin... Sinne pääsee varmaan, kun kierretään tää alue ympäri. Onkohan noin se sama juttu kuin siinä Thousand Year Doors? Et mitä niillä saa? Siinähän niillä sai niitä sellaisia... Sain sellaan kamoja vai mitä niillä saa vaihdettua? Joo, niin sai, niitä saa vaihdettua sille yhdelle jätkälle. Sieltä paikassa. Ja nyt tässä neuvotaan, että jos on lentävä vihollinen vastas, niin hammeri osu niihin. Ja jos niitten päälle hyppää, niin ne tippuu alas. Ainakin todennäköisesti. Tuntuu okei, niin ihmeellisesti. Mä ajattelin sitäkin, että kun mä yritän koko ajan niin hypätä, niin jotainhan vastaa saa muistat siihen niinkun... Eikö se ollut Paper Mario kanssa, että voi niin hypätä niin? Eikö se oli niissä... Se on Mario ja Luigi. Niin, että saa niin tehdä sen counterää takia. Joo. Joo, me ei vaan tällä hetkellä vielä osata. Se tuntuu vaan jotenkin tosi oudolle, kun... Mun mielestä Thousand Year Doors oli silleen, että siinä pystyi tekemään niitä heti, jos vaan paino. Niin, jos vaan osas. Mutta nytten me ei voida tehdä, vaikka niitä osais. Tää on niinku ihan uskomaton, että kun ei tarvitse painaa tossa tappelussa mitään, niin tuntuu semmoset orpo-olo. Niin se on vaan niinku, katellaan vaan, mitä käy. Kun tämähän on vuoropohjaista kombattia, mutta ei kuitenkaan. Kun tässä voi tehdä vastustajan vuorollakin asioita. Ja se taitaa kuolla jo siihen, kun se hyppää sitten päälle joo. Tähän on sinänsä tämmöinen alku siihen, että kun tehtiin Mario-roolipeli, niin minun mielestä niin tämäkin, vaikka me ei tästä niin muista yhtään mitään, paitsi joitain kohtia Thousand Year Door, niin ne oli kyllä tosi niin kuin... Nämä on hyviä roolipelejä, vaikka nämä on niin tehty on. Mariosta, niin... Katsotaan, niin... mitä se lukee nyt yleensä. Okei, Star Piece. No se selvii sitten. Eiku nyt... Jaa, wait and see what happens. Käy vielä sitten siellä ihan perällä, niin tämän, hyppää tästä alas ja mene sinne oikealle vielä. Tämän sinne vielä pääsi jonnekin. Onneksi se on Fall Damage, oltais varmaan kuoltu jostain Dark Souls. No, kuoltu yhdessä siitä saman tien. Mä en ois vissiin voitu sille vieteriin mennä nyt sinne kaupunkiin, mut... No ainahan nyt pitää tutkia, jos täällä on jotain jännää. Joku tää vielä, veiks tää sinne kaupunkiin? Mitähän sit... Olisko sit trampolinilta päässy sit vaan sinne parvekkeelle takaisin tai jotain? Pitäisikö mennä vielä takaisin? On katon nyt ekaan mitä täällä on, totta kai tänne pääsee takaisin ihan varmasti. Meet vaan täällä eteenpäin. On, täällä on tää kaupunki. Joo, avaappa se portti sit. Joku on lukossa. Ai niin, että pappaa voi jättää vaan jälkeen. Niin. En mä usko, että tuo pappa on sitten tykännyt hirveesti hyppiä trampoliinilla välttämättä. Tää näytti äsken tuo, että tuo tytöllä olisi niinku, mitä vitsi tulee räkään ennen, se oli kyynelmä. Se voi olla kumpi tahansa, kun se on siinä vieressä. Menin ulos ja sinä ja Veranta olette mennyt, että kukaan ei niinku välittänyt Marjoista mitään. Jep, se on ihan sama Marjo, jos pappa kuolen sinne meni. Takaa ihan rauhallisesti. Olen turvas, olen kassakaapissa ja ääni. Niin. Kyllä. Oho. Saadaan jotain. Mä annan sinulle jotain. Minun pojan poikani. Mä, mitä vittua? Nyt sinne meni. Se on sehän, että on kovin funny ja sit varmaan haittais. Ei, se on varmaan ihan fine. That dolly you've got. Joo. No kyllähän me nyt annetaan. En mene mitäkään, jos sanoo ei, mut... No kukahan tässä nyt vittiin sanoa? Mitä joskus yrittäis samoin kunnon, mitä yhdenkään samoin kunnon, että... Doosback. Renegade rune. Niin. Marjos tulee vaan semmoinen varjo yhtäkkiä. Aha. Saaks siitä jotain kivaa? Kitteri. Jotain... Oho, jees! En mä muista edelläkään mitä noin tekee, mut on noin hyviä. Saatiin vähän fabulous. Mitäs me saadaan vielä? No huhhuh. Johan lähti. Aha, Mario vaan silleen räjähti. Vitsin perään sieltä, että uusi. Now do you even lift? Okei. Okay. Miten mestari, jotain Shaolin munkkitekniikoita. Mut toi puhuu self-defensestä, joten voi olla, että sit kun toi tulee tiimiin, niin se opettaa meille sen puolustamisen. Tää on nyt tämmöset hirveet spekulaatio, eihän tämän kahden jakson päästä ei ole mitään väliä tälle höpöttämiseen, mut me ei tällä hetkellä niin tiedetä ei vielä, miten blokataan. Sen mä ainakin muistan, että onkohan toi sama kuin se, tää... Me ei muista sen enää sen tytön nimeä siinä Thousand Year Doorissa, mikä kertoo Tatle. Kuumbella. Joo, Kuumbella.
kertoo se vastustajan heikkoudet ja vaan. Nyt räpättiin Marion kanssa täällä. Mitäs me saadaan nytte? Okei, saatiin eka patske. Nää on tämmösiä, mitä pystyy ekuippaamaan tässä pelissä, että saa erikoishyökkäyksiä. Ja tän kun pistää päälle, me voidaan tehdä power jump, joka tekee enemmän damagea kuin normi jump. Ja sit se maksaa niitä flower pointteja. Niin, että voi käyttää vai se patke päällä. Jep. Muistaakseni, sit tää on Thousand and Doors, noin se ei pysty tekemään niitä spesiaali juttu. Paina vaan jees. Ai niin, joku tulee tämmöön. On kaikki tutorata, koska me ei muisteta mitään. No paina starttiin. No tää ei pitää oikein tehdä vielä tällä tavalla. Sitten... Select patke. Joo. Menemme patken screeniin. Ja sit valkkaa se sit vaan. Päällä se vie niinku yhden patkepointin, eli patkepointti saa lisää leveleillä. Ja meillä on nyt 3, ja meillä on nyt 2 jäljellä, koska me laitettiin toi päälle. Pois päältä. Sitten näkee joo. Joo. Sitten exitti. Ja nuo flower pointit on niinku leveleillä, niitä ne restorantuu täyteen, ja sitten tuolla hiiliblokilla tulee HP:t ja FP:t täyteen. Ja ne on semmosia, että voisi olla hauskaa käyttää heti 10 kertaa putkeen tuo superhyppy, mut sit sulla on bossia varten, niin pitää vähän niinku säästellä. No tää on ihan tämmönen perusjuttu. Nyt sä sä tietysti sanoa, että... Aha, no. On vähän vaikeaa, kun se on jatkaa voittamaton. Saat vasaran, millä fiksisin verantaa. Niin se ei ton puu vasara. Niinku vitsin aseitahan on niinku... miakkoja ja... kivääreitä, niin... Puuvasara on ihan kova. Se on kyllä se kova. Joo, kyllä se kumpari jokin pääsee mukaan. Tää oli silleen, että niissä myöhemmissä, esimerkiksi Thousand Year Doorissa, siinä on se, että se eka partneri on myös Goomba, joka on silleen, että ai se on taas. Mut tässä on se, että nythän tulee ekan kerran ikinä Goomba Marion tiimiin tässä pelissä. Meille tää on mitään uutta, mut se kukaan, että jos olisi omistanut tämän pelin pienempää, että et pelannut ekaa kertaa, niin... Tässä on varmaan olisi tehnyt paljon pahempaa tappaa Goombia sit muissakin peleissä. Niin, sit kun noin... Nää onkin ihan mukavaa porukkaa. Saatiin eka partimemberi. Joo, on sillä Tatle. Ainakin Tatlen tyyppinen juttu, en tiedä toi mistä on matsissa. Okei, kyllä se ainakin jotain siellä pystyy tekemään. Headbonk. Enemies feats. Joo, on siellä sitten se sama juttu. Salvakin. Joo, se on vielä saman niminenkin Tatle. Mikä se tarkoittaa? Minä muuten ikinä selvittänyt sanakirjan. En mäkään, se on vaan tommonen, että jos se joku sanoo mulle ton sanan, niin mulle tulee ekaan mieleen Paper Mario. Ei sitä kuulu ikinä missään muualla. Pappa lähtee nukkumaan. Ja annettiin toinen lapsenlapsista pois, ettei tarvi huolehtia niistä. Tatles tulee mieleen... Mulle tuli niin kuitenkin mieleen se Majora's Maskin keiju. Ja sanoi, Tatl. Niin. Nyt löytää menee. Olet vähän... ottanut osumaa. Pitää mennä ensin vähän nukkumaan, niinku kiltit. Kiltit. Lapset. Joo, tää ei ollutkaan... Tää on inni, eikä kauppa, mitä me mietin aikaisemmin. Mitä tapahtuu nyt, jos niinkun... Onks se alas, että tää kertoo jotain tästä tapaa? Kerropa meille Toadin talosta. Hän on normi Toadi. Hän tuu sitten noinkin evakkoon, kun prinsessan linna lähti vähän muihin sfääreihin. Et uskipa, se on varmaan ollut aika kauan aikaa ennenkin. Se pitää puhua sille Toadille vissiin. No huhhuh, aika hieno. Tää tulee vähän, sanoin, hierontaa. Vähän lämpöä loikoilemaan. Kyllä, vähän huilimaan. Tää ei täällä maksaakaan mitään. Joissain paikoissa ainakin myöhemmissä peleissä inni taisi maksaa, mutta tästä ei maksa mitään. Ei vielä maksa mitään, sit piikki kasvaa, kohta tulee. Niin, ja sit kun tulee myöhemmin tänne, niin se on sitten 5 000. Käydään nyt vielä siellä metässä sillä trampoliinilla. Totta. Käydään katsomassa, tekikö se mitään. Toi kumpari saa tulla tuolla perässä. Okei, no meidän piti skippaa sinne kohtaan, missä me mennään sinne trampoliinille, mutta tää tulikin matsi, jossa kumpari alkaa selittämään niinku jotain speksejä, ja näytetään se, se että toi kumpari ensimmäiseksi, jos haluaa, eli Zeta oli niinku tää. Se on se alaliipasi, joo. Abilities. No, tehän nyt ollaan niinku tämmönen juttu, että vaikka niinku kukaan ei nyt varmasti tiedä, mikä tämä on, tämä vihollinen tässä näin, mutta ihan nyt niinku...
koska muistaakseni siinä seuraavassa oli semmoinen, että jos se jotenkin onnistuu tatlaamaan kaikki sen pelin viholliset, sit sai muistaakseni jotain. Okei. Okay. Semmoisena extra featurena. Täytyy aina välillä tehdä, että jos meillä on tuo kumpari jo tiimissä. Semmoisen, että jos vaikka tulee joku sellainen, että tota noin, tulee sellainen, ei nyt kaksi aikaa niitä kaikkia keräämään, mutta jos tulee sellainen tilanne, että epäillään, että tehdään jotain väärin. Jep. Ja toi on kiva, nyt on HP-baari näkyy. Joo, se on ihan se on tosi hyvä lisä. Puolet HP:stä meni. Ja laitetaan muuten se power jumpi sitten päälle nyt tämän matsin jälkeen. Missä onko se pappa opetti meitä, että... Laita se ja jota pois. Ja pois. Minä unohdin se, kun jutun otettiin se pois. Joo. Sitten toinen aika super piiletys. Otapa se menu päälle. Ja sitten näkään saakin flower pointtejakin. Sitten patki välilehtiä sieltä jumpi päälle, niin nyt se on meillä. Ja nyt sinne trampoliinin luokse. Trampoliini. Jaa, se olikin näin järkyttävän lähellä. Iskä se palikka aikaan rikki. Siellä pakostetaan kivaa. Ei ollut. Palasi. Oho, tämähän onkin. Okei, no niin. No kannatti tulla käymään täällä. Itemi. Toi oli vissiin, että se hyökkäs kaikkiin vihollisiin 3 pointtia damakeen. Ihan sama kuin siinä toisessakin. Joo. Se on aika mielenkiintoista, kun ajattelee sillä tavalla, että tässä saa esineen muistaa, että tulevassa pelissä se teki näin. Siitä vaan pelkästään muistanut juttu, että se kun kautta pelaa sekaan kertaa, ei sit niinku tietäisi yhtään mitään. Joo, täytyy olla koko ajan, että ei verrata ihan koko ajan tätä Thousand Year Dooriin, koska ehkä me pelataan sekin sit jossain vaiheessa, niin jätetään ne puheenaiheet sit sinne. Niin. Et yrittää nyt pitää nää erillä toisistaan, vaikka nää onkin saman sarjan parhaimpia pelejä, että ne myöhemmät on sitten mennyt hyvin jyrkästi alamäkeen. Se on ehkä enemmän semmoisena viittauksena, että jos jostain niin tota noin, tuntuu, että me tiedetään kaikki tästä pelistä, se johtuu sitten vaan siitä. Niin kun, me ei muisteta tästä mitään, me muistetaan vaan, että mitä toi tulikukka teki myöhemmässä pelissä. Ja me ei sitten vaan vielä eteenpäin, ei tässä vielä mikään kiire on. Nyt. No niin, homma hoidettu, vaikka toi portti onkin edelleen paskana. Talkkari fiksaa. Mut ole varovaisena ja pysy kuulina. Mut huhu. Onks tää joku Express-bussin mainos? Wanted posteri Goombasta. Mitä se sanotaan? Wanted Goombat. Beware of Goombas. Oho. Ammus. Näitä tulee paljon. Siinä on aika tyylikäs. Niin kun paperi, sä voit niin kun tehdä tollasen. Niin, voi vaan mennä piiloon. Huaa. Wow. Kuinka paljon toi headbonkki tekee damakee? Tee sun pääse. Ja tää on, että näille ei näköjään tässä pelissä ollut ollenkaan normi-ätäkkiä, vaan niillä on vaan se sitten oma spesiaali. Edelleen mua hämmentää suuresti, että me ollaan menty kohta 2 jaksoa tätä, ja me ei vieläkään osata tehdä niitä superiskuja, eikä blokata, mua häiritsee se ihan mielettömän paljon. Ja vaikka me ei kukaan jotain niinku painaa, mä nyt painan nyt varmaan niinku muutenkin viesä. Ei siinä käy mitään, kun sitä painaa tällä hetkellä, kun meillä ei oo sitä. Tää on hyvä, että jos näitten päälle tekee sen first strikein, niin nää kuolee aina yhdestä. Nyt menee tuplavuorot, kun nää tappaa. Paitsi, että me ollaan nopeampi, niin ne kuolee edelleen yhdestä nyt. Ja kyllä näköjään kannattaa käyttää tuota tatleja, koska noille jää pysyvästi tuo HP-baari näkyviin. Joo. Se on tosi hyödyllinen ominaisuus ja ihan niinku, se on kivaa, että HP:t näkyy siinä. Etenkin jos tulee sellaisia vihollisia, mistä haluaa oikeasti nähdä, että kuoleeko se seuraavaan hittiin vai ei. Ja ihan sekin, että aina kun näkee uusia, niin sit näkyy suoraan, että kuinka paljon niillä milläkin on HP:ta. Se on mun mielestä ihan kiva, että ne näkyy pysyvästi siinä. Sit voi tulla sellainen kunnon, että käyttää se tatlee. Se on koompa. Se käyttää tulihyökkäyksiä. Se on sen järkyttävällä äänellä. Tosi hitaasti tulee expaa tässä alussa. Kun sit muuna päästään 20 expaa, näistä kaikista muista saa 2 tai 3. Koskahan tulee se, että se on Frickler. Sen hyökkäys on kuninkaan nyrkki. Ja kuninkaan nyrkky. Termit kuntaa. Tippuukohan toi nyt alas, jos sen päälle hyppäs tässä? Joo, suoraan. Oo, oh, siisti. Se on hyvä tietää. Tatletaanko vielä lentävätkin jannut? Joo, ennen kuin se tiputtaa, koska silloin se ei enää ole niin lentävä. Niin sit se enää on, nää on niinku, it was all a fake. It's just a prank, bro. Et ei ollutkaan oikeesti. Ja parakuupa. Se on aina para, insert enemy name here. Jee. Yeah. Et vois olla vasaralla. No jumalauta, oisin yrittänyt seuraavan vuoden. Tää on kyllä oikeesti nyt, kun näitä ollaan pari jaksoa pelattu, niin
tää tulee kyllä omalla tavalla nostalgisia fiiliksiä, mutta tästä ei kyllä muista mitään. Ei. Että oikein, että jos niin kun tätä muistaisi yhtään, niin olisi muistanut sen, että siinä Wanted-posterissakin se kumpa, joka siinä oli, niin se olisi ollut niin kuin elävä. Mutta olisi, että oho, mitäs tää nyt oli, että tää on Pool of Blind, että me tiedetään niin kuin tää konsepti. Ja me ollaan kyllä pelattu tää, mutta siitä on vaan niin kauan. Et pelasinko mä tän nyt ekan kerran vissiin ehkä yläasteella, tai jotain tän tyyppistä, niin on siitä joku 8 vuotta varmaan. Onhan siitä, ei. Ollaan sen verran jo. Ai niin. No. Ei, no se ei kuole kuitenkaan tosta vielä. Kuolihan, what the fuck. Me tehtiin siis se first strike, mutta noita tulee ihan varmasti lisää. Ai no itseasiassa hammerin siinä ulkopuolella. Joo. Okei. Okay. No joo, no. Se ei varmaan ollut ainoa spike kumpa, mitä täältä tulee. Kuolivat sukupuuttoon. Ja se oli eka ja vika, mitä nähdään. Tai toka ja vika. No, katsotpa noit pilviä, niin, tai ei se näy nyt kunnon, mutta niissä on semmoset pötköt, mitkä piti niitä joo, siellä. Joo, ne oliko semmoset kunnon noi. Näkyy hyvin, että on teatteripilvi. Nyt tulee esine. Patke. Kato, patke. Okei, pistäpä päälle saman tien. Ei me varmaan myöhemmäs vaiheessa välttämättä pidetä, mut tota niin, nyt kun heitin meillä on ylimääräisiä pointteja, niin mikä siinä? Joskus feilaavat hyökkäykset. Onks tää niinku sit niin sanottu elokuvien sankarin säkä? Joo. Tulee plot armori päälle aina hetkeksi. Hilaskamoi. Wii. Tuo toi taktiikka, syöksy päin. Et, oho, ei osunut, vittu. Näitä ei tarvi näkyä mitään tatletta. Naps. Ja tietysti mehän voitais leikata näitä normimatseja täältä, mutta että ei tässä kuitenkaan ole niin järkyttävää määrää matseja verrattuna vaikka johonkin JRPG-peleihin, ei. Missä saattaa olla vaikka kahden kaupungin välissä 50 tappelua, jotka on aika identtiset. Ollaan me nytkin tapettu koko jakso pelkkiä goombia, mutta nämä menee suht nopeasti. Ehkä tämä alku on vielä niin tärkeä, että tässä alussa niin kaikki näkee, että miten tämä taistelusysteemi vielä toimii. Niin, eikä tässä oikeastaan, että siinä on vaan, että mieluummin kun tätä nyt oikeasti pelataan, niin sitten pelataan, niin. Eikä se, että leikellään näitä pois, että jos joudutaan menee grindaamaan jotain ultimaattisen paljon, niin sitten se on asia erikseen. Niin, ei meillä ole vielä yhtään leveliäkään tullut. Nyt on aika kyllä vähän minua kyllä huolestuttamaan se, että vaikka nyt tässä ennen kuin niinku toi hiiliblokki on niinku, että turpa kiinni, mutta että meillä on niinku 5/10. Että se me päästä kuorittamaan, niin vähän pelottaa. Niin. Tää nyt tulee vissiin joku välivossi juttu. Epäilyttävä jätkä. Aha. Sininen ja punainen. Ennen kuin mulla olisi tästä joku muistikuva, että tämmöisestä kahdesta eri värisestä jätkästä. Goomba King. Se oli vissiin eka iso bossi tässä pelissä. Goomba Bros. Noni. Tää saattaa olla ehkä joku viittaus niin Pokemoneihin, kun on Red ja Blue. Minun punainen veljeni, let's do this. Näet atletetaan. Leroy. Vaihan ekaan toi kumpa tohon. Minä itse asiassa tiedä, että jos tää on ees, sen hyökkäsi silloin tänkin. Joo, mun mielestä. Mutta eihän ne olisi helttejä. Me ei nimittäin no, muista, että oh, selvii. Pistetään kumpari jo ihmiskilveksi. Me kokeillaan, mikä on homman nimi. Toinen. 6 HP:t, okei. Okay. Eli niillä on vaan 4 HP:t enemmän kuin normikumpilla, muuten ihan sama. Kumpa kiinni miehiä. Toivottavasti voi ymmärtää hyvin väärin. Se voi ymmärtää ihan mitään huvittaa. Ja se on mukaan heikommiksen veli, no kun toi toinen on tommon rake pää. No, hypi sit vaikka sen sinisen päällä nytte. Vedetäänkö vähän poveri? Mennä vaan, katsotaan kuinka paljon tekee damagea. Keisarin hyppy. Okei, okay, on, se tekee kuitenkin 3-kertaiset damaget nytte. Mario. Haluatko vähän tästä? No haluan vaan, okay. Tommi damagea. Elikkä siis Mario on ainoa, tässä ei kaverella oo helttei tai mitään. Vedä vaan hammerin siihen. Kaveri Mario ottaa kaiken osuman vastaan. Jo näköjään ne on vaan sit tommosia apuvälineitä noi tiimiläiset tässä. Eikä niinkään välttämättä tiimiläisiä. Tai no voidaan nyt tossa tiimissä mukana, mut niillä ei oo HP:tä samalla tavalla kuin myöhemmin. Okei. Okay. Mä mietinkin, että kun sanottiin, että more powerful version, niin kun tää on kovempi jätkä tää punainen, niin silloin 1 HP enemmän, eikä hän, yhtään näitäkin enemmän. Hän on vähän enemmän helttiä. Jep. Sitten se jääkin kiinni siitä yhdestä. Voi pois. Koska jos me saa kuorittaa kohta, niin sit se kyllä oikeasti jää varmaan sit kiinni. No kyllä noi tekee niin kun siihen nähden paljon damakeen. Käytä vaan normijumpiin vielä. Varmaan sitten ton punaisen kumpan voit tykittää sillä
powerilla. Yksi power ja kolme normista, se pitäisi kuolla. Jep, se menee parisvuoros. Hei, siinähän sai, siitä saa 10 expaa. Lue kumpa. Kauheita, tulee kauheet niinku dem feels, kun tapettiin sen veli. Sitten tulee rage. Minusta tuntuu, että kun tää on Mario-peli, niin se on vaan silleen, että se pyörtyy tai jotain. Sun piti hyvätä sen päälle. Vetää seuraan kerran vielä power-jumppi. Niin, no ei sillä ole väliä, missä kohdassa sen tekee. Kun nyt sille jää 4 helttiä, mutta sille jää itseasiassa vielä 1 helttiä. Aha. Okei, näköjään close call vaikuttaa sinnekin kohtaan, kun meillä on puolet HP:stä jäljellä. On se sitten ihan kiva tässä alussa. Sehän on se peril on silloin, kun on 1 helttiä. Sitten siihenkin on sit patkeet, että tulee, että jos sillä on 1 helttiä, niin tulee joku... Superdamake tai jotain. Okei, nyt se olisi. Mä katson, että se hyppäsi taas ohi. Niistä vaan viimeistelyhyppy siihen. Klassinen. Prepare to die. Tuleekaan tästä enemmän expaa? Ei, saman verran tuli molemmista. Se on melkein leveli jo. Aina toi vitsi peukku pystyy. Hyvin menee. Jo ei ne kumpikaan kuollu, niille vaan tuli paha mieli. Hui saakeli, niin mä hyppään nekin avaruuteen asti tosta toi. Meepä käymään sieltä aiempaan, että onko se health blokki enää siellä? Vai onko se kertakäyttö? Nyt tän en muista yhtä. Ei se oo kertakäyttö. Sit HP:t täyteen. Ja FP:t. Grindiblokki. Jep. Tää sit ainakaan ihan vieressä ollu vihollisiin. Hei, save-blokki. Itse asiassa tää onkin hälyttömän hyvä hetki lopettaa. Niin on. Saatiin, sopivaa hetkeä. Saatiin hoidettua tommonen minibossi. Ja saatiin meidän ekat budget. Ei kannata vieläkään pelata tätä kunnolla, koska meille on neuvottu kaikkia näppäimiä. Mut jatketaan tästä ensi kerralla. Tchau, Maurício.